Nyt ei tullut pirun nätti nainen tästä Erikasta. Kyllä, oon huomannut. Kaunistuu päivä päivä. Hei, kuka? Kuuveli. En mä tunne itteni mitenkään rikolliseksi. Mä oon niinku Robin Hood. Ryöstä rikkaat ja vien ne köyhät. Pidät rahat itse, Toni. Kyllä se varas on teihin. Hei! Mä avasin vaan ovet. Virallinen taglinehan kuuluu elokuva ystävyydestä, avunannosta, rikoksen lyhyistä jäljistä ja koulukiusaamisen kauaskantoisista vaikutuksista. Elokuva kertoo oikeastaan luokkakokouksista, siitä kuinka ihmiset lapsuuden ajan ystävät törmää sitten vähän vanhempana ja heidän elämäntarinansa sitten menevät ristiin, mitä kohtalo kaimmin seurauksiin. Siis se on ihan turha miettiä, että mitä kenestäkin on tullut. Nimittäin luokkakokoukset, ne menee aina ihan samalla tavalla. Meidän joukos on vasikka joku veljelle Melisinansa. Prosessina tietysti ollut todella kova haaste. Ilman mitään ulkoista rahoitusta ollaan lähdetty periaatteessa ystävien kanssa tekemään elokuvaa. Ja haasteita on ollut monenlaisia. Niitä näkee sitten lisää making-offeissa, jos joku niitä haluaa katsoa. Kaikilla kanssa pitäisi suu käydä silleen, me jupataan tuohon semmoinen hoi, semmoinen kunnon vanki, semmoinen niin kuin kuulta. Ja, elikkä teidän suu pitää liikkua se. Okei, speiden homma, mutta näin tehdään leffoja. Se on kaikkien osatekijöiden summa ja suuri ihme, että elokuva on nyt lopultakin päätynyt ihan teatterilevitykseen asti. Ja suuri kiitos siitä kaikille, ketkä tähän osallistuivat. Opettajien silmät ei näy kaikki. Pojat, mitä on sanottu lumipallojen heittelystä? Ja mä en sais opettajana sanoa näin, mutta se, minkä sä teit tunnilla, oli periaatteessa ihan oikein. Ei muuta kuin kaikki kajanilaiset nyt katsomaan uutta, uudenlaista suomalaista elokuvaa ja uusia kykyjä Valkokankaalla. Kuule mun huuto hiljainen, olet oljen korsi viimeinen. Huomatko sä taas samanet asiat? Se on mun luonne! Se on ihan paska luonne! Mitä sä tein mun asemassa? Olen vankin lapsuus muistojen. Apu, paskaa! Kyllä sä mut tunnet, mä puhun koskaan paskaa! Mä oon valehdellut! Milloin mä oon sulle valehdellut?